juustohöylä, tuo kaikkien leikkausten äiti. Vaan onko tässä mitään järkeä? Mielestäni kyllä ei. Poliitikot usein heittelevät ilmaan ajatuksia siitä, mihin kaikkeen fantastiseen ja ihanaan valtion verorahoja voisi käyttää. Ensinnäkin he unohtavat sen, että kyseessä ei ole mitään valtion verorahoja, vaan ne on meidän veronmaksajien ja kansalaisten maksamia veroeuroja. Vastuuttomia ehdotuksia suuntaan ja toiseen aina lentelee, mutta juuri koskaan emme kuule sitä, että mistä sitten leikattaisiin. Mistä nämä rahat tulisivat sillä valtion pohjatonta kirstua, kun ei ole olemassakaan? Itse olen miettinyt jonkun verran asiaa ja tullut seuraavaan omaan leikkauslistaani. Ensinnäkin leikkaisin kehitysavusta. Suomi maksaa noin 1 miljardi euroa vuodessa kehitysapua muille maille vieraille. Kehitysavusta on tutkitusti löytynyt erilaisia epäselvyyksiä ja sitä, että onko se oikeasti tehokas keino auttaa. Kehitysavusta voisi mielestäni leikata 500 miljoonaa euroa. Toinen leikkauskohde olisi tuulivoiman syöttötariffit. Yli 200 miljoonaa euroa veronmaksajien rahoja menee ulkomaalaisten sijoitusyhtiöiden voittotaskuihin. Ei minun mielestäni mikään hirveän järkevä juttu. Myös EU:n jäsenmaksusta voitaisiin hyvin leikata, ja myös Ahvenanmaan maakunnalle meneviä tukiaisia voisi mielestäni hieman vähentää. Ahvenanmaa itsessään, kun on jo hyvin rikas maakunta, ja lisäksi valtio maksaa aika paljon lisää tukea Ahvenanmaalle. Tässäkään ei mielestäni ole hirveästi järkeä. Puhumattakaan sitten humanitaarisesta maahanmuutosta ja turvapaikanhakijoista. On olemassa paljonkin keinoja, jolla voisimme säästää turvapaikanhausta aiheutuvista kustannuksista jopa 100 miljoonia euroja vuodessa. Näistä summista tulee helposti yli 1 miljardin euron kakku jaettavaksi suomalaisille, heikkotuloisille ja vähäosaisille. Myös niille eläkeläisille, jotta heidän hoito vanhainkodissa olisi laadukkaampaa.